kysyy isommaltaan, miksi tää tuuli on kylmä. Ja isompi karhu sanoo, se meidät ohjaa sinne, missä ruokaa ja missä me voidaan levätä. Näet sä ton polun? Me ollaan tästä kuljettu mun isäni kanssa ja se isänsä. Mut jos sulla on kylmää, tuu mun taakse, mä sua suojaan. Pieni karhu menee isomman taakse ja polku syvenee. Lapsi kysyy isältä, miksi tää tuuli on niin kylmä. Isä sanoo, se meidät ohjaa sinne, missä on ruokaa ja missä me voidaan levätä. Näet sä tämän polun? Mä kuljin tästä isäni kanssa ja se isänsä. Mut jos sulla on kylmä, tuu mun taakse, mä sua suojaan.